mitäs sä? Jotta soittaja pystyy syömään sen kanssa. Okei. Okay. No, safkaa teka ja alat sit pääntetään. Vai saat sä hommattua kaikki kirjat? Nyt sua ei sitten estä mikään. Se ehkä pieni paniikki. Mut siitä me selvitään yhdessä. Vai mitä? No joo. Siis mä luulitsen, että mä rupean käyttää tosi. En mä mitään luule. Me sovittiin, ettei me käyttää enää. Mä ajattelin pitää sikki. Joo, hyvä. Moi. Tottakin molemmat täällä. Joo. Iida hommas psykologian pääsykoekirjat just. Ihaks totta. Koska sä meinaat aloittaa lukemisen? Tänään. Mä ajattelin päästä ekaan sisään. No toi on oikea asenne. No mitä? Vai tulee susta psykologi? No ehkä. Ei toivottavasti ainakin. Maria olisi susta hirveän ylpeä. Ja jos ei ole käynyt selväksi, niin olen mäkin. Miten sulla muuten menee? No, eihän se ikävä Eliasta kohtaa minnekään on mennyt, mutta kyllä se aina välillä helpottaa. Yksin ei tarvitse pinnistellä. Sä voit soittaa mulle koska tahansa. Tiedän. Enkä mä oon yksin. Antto maksoi noi pääsykoekirjatkin ja se on luvannut siivota ja tehdä ruokaa, että mä saan vaan keskittyä lukemiseen. No siinä on mies, joka tietää paikkansa. Mun on pakko lähteä töihin. Oli ihana nähdä, kulta. Ihana kuulla, että asiat on järjestymässä. No onhan ne. Terkkuja Budapestista. Onko kivaa? No arvaa. Mä rakastan Iljaa. Mut ihanaa, että saadaan olla kerrankin kahdestaan. Tietysti. Nauttikaa. Nautitaan. Ja hei, kivaa päivää sullekin. Moi! Iida! Mä tein meille ruokaa. Ja mun piti huolehtia susta eikä toisinpäin. Eikö sun pitänyt lukea? No, kyllä mä ehdin myöhemminkin. Sä oot vetänyt. Onko toi sun käsitys siitä, että sä pysyt kuivilla? Just kun mulla oli niin hyvä fiilis. Sähän sanoit, että sun ei tee enää mieli. Alko tehdä, kun mä olin täällä yksin. Talel ja Sannil on toisensa ja sä oot aina duunissa ja Eliaskin on kuollut, et sä tuu muistamaan. Ja noi on pelkkiä tekosyitä. Enkä mä todellakaan ole aina duunissa. Sitä paitsi, sähän sanoit, että pystyt keskittymään paremmin lukemiseen, kun mä oon poissa. Kyllä mä yritin. Ei sitä oikein tullut mitään. Ota säkin nisettä tommonen hirveä nipo. En todellakaan ota. Ja riitti muuten sullekin. Sä et siitä päätä. Ja saanat tänne ne nyt! Sori, että mä korotin ääntä. Mut onks kaikki nyt hyvin?
No joo. Tuolla Sagne vaan palaa tuolla uunissa. Mä käyn eka suihkussa, niin syödään sitten. Sait sä siis mitään selville niistä kahdesta? Ja kun... Kyllä vaikka teille kuitenkin olevan ihan ok, kun me käytiin onnittelemaan, että olen jo Sanni, mutta... Mä sit tiedät, feikkasko se? Kun kantolla yhtäkkiä piristyä, se on just tullut ihan hajalla. Mä näin Iidaa tänään ja se oli jo selkeästi pirteempi. Ei suru mene ohi hetkessä. Mut jaksaa se jo muitakin juttuja miettiä. Kun mitä? Iida on aloittanut tänään valmistautumisen psykologian pääsykokeisiin. Oho. No, toivottavasti se yksi läskipää ei pilaa sen lukemisiin. Ai Anton. No tuletko muita läskipäitä? Se jätkä ei ollut kertaakaan Iidan tukena silloin, kun sen olisi pitänyt olla. Mä luulen, että tilanne on jo siltäkin osin parempi. Iida on sisukas tyttö. Ja nyt se on löytänyt kiinnekohdan elämälleen. Mä luulen, että me voidaan huokasta helpotuksesta. Sä vaikutat hämmentyneeltä. No, olihan tämä aikamoinen yllätys. Ai, että Anton tukee Iidaa. Niin. Iida on sulle edelleen tärkeä. Niin, se on aika mimmi, jota mä oon koskaan rakastanut. Mä en tule koskaan unohtaa sitä. No ei sun tarviikaan. Te ootte ystäviä. Eikö niin? Joo. Ystävät on ihan yhtä tärkeitä kuin rakastetut. Joskus jopa tärkeämpiä. Niin. Sä oot oikees. Pitäkin varmaan kerran moikkaamaan Iidaa. No Iida varmasti ilahtuisi. Niin, sit on aika herätä. Haloo? Iida. Hei, herää. Täällä on tilanne. Löydetty tajuttamana, ei mitään ulkoisia vammoja. Ei reagoi puheeseen eikä muihin ärsykkeisiin. Iida! Kuuletko sä mua? Mikä Iidalla? No mä yritän just ottaa siitä selvää. Mä heittiin just tulos Moosesta ennen kuin Jiri soitti. Olisiko se ottanut kahvilassa jotain lääkkeitä tai... En mä tiedä. Ei varmaan. Tai se ei me oltu yhdessä siellä. Mut en tiedä, jos sä oot vetänyt vaan pari siideriä liikaa tai syönyt jotain huonoa tai... Ei tää vaikuta ruokamyrkytykseltä. Mä luulen, että tää liittyy huumeisiin. Mitä? Ei Iida käytä mitään kamaa! Noniin, rauhoitutaas nyt. Käytkö katsomassa, onko seula valmis? Joo. Onko sulla mitään aavistusta, mistä aineesta voisi olla kyse? Onko tää jatkunut pitkään? Jonkin aikaa. Ilmeisesti yhdessä poikaystävän kanssa. Sä tiesit.
Niin tiesi. Etkä sanonut mulle yhtään mitään. Mä toivoin, että se olisi ollut kertaluontoinen kokeilu. Niin kuin Antonin sisko sanoi. Se Lindakin tiesi, että ei tehnyt yhtään mitään. Ai helvetti, miten upea poliisi. Kyllä Linda teki jotain. Se soitti mulle. Sen olisi pitänyt tajuta. Kaida hävii, hävittää puhelimen. Pyörtyy, sekoilee keskellä autotietä. Mäkään en tiennyt tota kaikkea. Mä pässi tajunnut yhtään, mistä on kyse. Myöskö se Lindalle, että se käyttää? Kuulemma kokeillut kerran rauhoittavia. Eliaksen kuoleman jälkeen. Just. No, onko siinä tajuissaan? Valitettavasti ei. Mä jään venomaan. Mä haluan olla tää silloin, kun se herää. Mä suosittelen, että te molemmat menette kotiin lepäämään. Osaatko sä yhtään sanoa, koska Iida tulee tajuihinsa? Tällä hetkellä ei ole minkäänlaisia merkkejä tajunnan palautumisesta. Toivottavasti Iida tulee pian tajuihinsa. Vaikka eihän noista huumeutuista koskaan tiedä. Sori. Ei kun siis kiitti, että sä pelastit sen ja soitit mulle. Mä en oo koskaan oikein välittänyt siitä Heleniuksesta. Vaikka se vuokra saa aina ajallaan maksaa. Se jatkaa ihan pelkkä looseri. Se on se paskahousasikin muuttanut tänne, niin olisi kaikki hyvin. Siis mitä Iidasta? No voit tästä nyt kertoa, se ei tullut yöksi himaa. No niin, autetaan nyt. Me ei tarvita mitään toista potilasta. Vaikka aihetta ehkä olisi. Siis mitä te oikein riaotte? Ja mikä potilas? Iida makaa tällä hetkellä tajuttomana sairaalassa, koska se veti Everettiä sun pillereillesi. Sä voit pysyä tästä lähtien hirvetin kaukana Iidasta. Vannon, että... Tai sä mitä? No niin. Sä et haluaisi tietää. Voitko nyt vähän selventää, mitä toi oikein riauhuu? Mä löysin Iida eilen Moosen vessasta tajuttomana. Yliannostus. Ilmeisesti niissä sun kamoistas. Ai niin. Otettiin itselle suuren kämpän. Autta. Mä tässä kerroinkin juuri Jutalle viimeisimmät uutiset. Joo. Valitettavasti on tapahtunut käänne huonompaan. Mitä toi nyt tarkoittaa? Kerro nyt! Mä olen pahoillani. Iida on vaipunut koomaan. Ei. Sitten mä käsken sut pysyä pois täältä. Sä tuot kaiken, mihin sä kosket! Paljon helvettiä täältä! Lähä menee! Rauhoitu taas nyt. Tässä on ihan turha etsiä mitään syyllisiä. Mä suolit sä vaan omaa nahkaansa. Miten Iidan tila voinut mennä huonommaksi? Mun käsittää sitä tässä parantuu. Huumeiden vaikutukset on arvaamattomia. Eihän me edes tiedetä, mitä aineita Iida on vetänyt. Kysykää tuolta, sä vetää niitä samoin nappeja. Mä en oo kuule vetänyt yhtään mitään. Hei, älä puhu paskaa! Rauhoitu nyt! Me ollaan varmasti viisaampia, kun huumeseulan tulokset tulee. Mä haluaisin mennä kattoon Iidaa. Sä kysyt siitä kaukana. Sun takia se on koomas tuolla! Onko se huone tuolla? Nyt sä lähdet menemään tämän tapaan! No, no niin! Sun on nyt varmaan parasta poistua. Ai mun! Siis Jonnehan tässä riahuu! Mä pyydän. Ole kiltti. Nyt rauhoitu! Anna mennä! Juokse, rotta! Se idiootti näyttää tämän naamansa vielä yhdenkin kerran, niin mä lupaan, että mä päädän. Toi ei nyt auta yhtään mitään. Ei sua eikä Iidaa. Mä oon sanonut alusta asti, että antanut sitä mitään muut kuin ongelmia. Jos Iida nyt kuolee sen takia, niin... Iida selviää kyllä. Se on nuori ja terve. Minkä mä uskon, että se on käyttänyt aineita kovin kauan. Ei se nyt ainakaan miltään nestiltä vielä näytä. Miksi se piti missään vaiheessa mennä vetää yhtään mitään? Eliaksen kuolema oli sille kova paikka.
Ehkä se onkin helpotusta vielä siihen. Olis vaan pitänyt tajua Jeesasta jotenkin. Vaikka kysyä, että miten siinä menee tai jotain. No ei meistä kukaan tiennyt, että tässä käy näin. Mäkin luulin, että kaikki on ihan hyvin. Se oli niin innoissaan niistä pääsykokeistakin. Just anna arvaa, että sekin oli pelkkää feikki. No tuskin. Toisaalta mitäpä silloin väli, jos mä koko loppuelämänsä koomassa. Ei. Ida on sisukas tyttö. Se on nyt hyvässä hoidossa ja toipuu varmasti ihan täysin. Ei silloin ollut tapana kuin luovuttaa. Joo. Tässä on nämä huumeseulan tulokset. Ihan vieraita aineita. Varmaan jotain muuntohuumetta. Vaurioita voi vaan arvailla. Jatketaanko samalla lääkityksellä? Tässä oikein muutakaan tehtävissä. Voi Iida raukkaa. Me ei nyt oikein osata auttaa sua. Kun pääsit apuihin, tää lista on nimittäin aika pitkä. No onpa kiva nähdä noin innostunut nuori mies. Ei, mä en todellakaan jaksa nyt kuunnella mitään kuittailua. Hei, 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 hei. Kenenkä kanssa sä oot tapellut? Ai mitä? Kävelit kaapin ovea päin vai? Janne Leimoa. No ei sillä lailla. Te saisitte lopettaa ton Iidasta riitelyn ja kasvaa aikuisiksi. Anton. Mikä sulle tuli? Iida koomassa. Mitä? Se veti överit. Mä yritin kyllä sanoa sille, että ei ottais, mutta sit se lähti ja mä... No tos katos. Täällähän nää huumeparnit punoo uusia juoneja. Että meinaa sitten seuraavaksi tappaa. Siis, onks Iida? Sä et seisois siinä puhumassa, jos ois kuollu. Sit mä kans mietin, että mitäköhän kyttiksellä tykätään siitä, että sä pyörätät pillerikauppaa. Anteeks, mistähän sä nyt puhut? Vaikka siitä, että me löydettiin talan kaasun autosta kasa reseptejä. Sä diilaat kamaa. Ja saat sekasi. Jätä mun sisko rauhaa. Te kaksi olette pilannut Iidan elämää ja te saatte maksaa siitä. Siis kun sä sait mitteis vähän piirrysty, niin enkä mä lähetä mä Anttonen sen siskoa. Etkä sä käynyt kenenkään kimppuun? No, kyllä mun viesti mennä muutenkin perille. Mikä viesti? Oh. Niin, tosiaan mä ostin Iidan lempisuklaata. Onpaan sitten valmiina, kun se herää. Ihana ajatus. Ja ties vaikka se olisi jo hereillä. Miten Iida voi? Pääseekö mä sitten näitä? Valitettavasti ei. Tilanne on ennallaan. Eikö siitä huumeseulasta ollut apua? Valitettavasti ei. Kai te nyt jotain voitte tehdä? Me jatketaan lääkitystä ja pidetään yllä Iidan elintoimintoja. Ei kai tämä tarkoita, että toivo on menetetty. Toivo ei koskaan pidä menettää, mutta tällä hetkellä me ei voida tehdä muuta kuin katsoa, miten tässä käy. Miksi mä jätin napit siihen pöydälle? Olis pitänyt vahtia, että Iida ei ota niitä liikaa. Tai ota niitä ollenkaan. Siis joko sä tajuut, kuinka vaarallisten aineiden kanssa te leikitte? Me oltiin just sovittu, että lopetetaan käyttö. Joo, näitä sopimuksia ja lupauksia on kyllä kuultu. Ja tässä on seuraus. Kuule, mulla oli ihan tarpeeksi paska fiilis ilman sun saarnojakin. Mä
en vaan halua, että sä joudut kantamaan tuollaista syyllisyyttä läpi elämässä. No sähän sen tiedät, miltä se tuntuu. Terveisiä etelästä! Terve! Ai, meinasitko sä kokata meidän Karille jotain hyvää? Ei, kun Antonin kanssa vietetään iltaa. No sehän on ihanaa, että sisarukset viihtyy keskenään. Mukavaa iltaa teille!